Muistin sen kuvan, kun mä näin sen. Se oli yhdestä kahdesta tytöstä. Ja ne molemmat tytöt katseli ulos ikkunasta, totta kai kun mä olin siellä kuvaamassa, niin ne oli aika kiintoisa sinänsä tarinaa, mutta ne oli aika kauniit kasvot kanssa näillä kahdella tytöllä. Ja sen takia kuvasin sen kuvan. Sitä ei koskaan ole käytetty missään näyttelyssä eikä muuta. Sitten siinä oli toinen kuva, oli maisemakuva, joka mä varmasti tiedän, että se ei koskaan ole julkaistu. Ja se on tämmöisen tammen oksia, joka on aika monta niitä tammeja ja oksat meidän ristin rastin tällä tavalla. Ja on ihan just sinä päivänä tullut uutta luntaa. Ja ne on lumisia ja muodostaa totta kai aika kivan tämmöisen, jollain tavalla tämmöisen muodon siinä kuvassa. Et mä en ollenkaan, kun mä katselin sen siellä tota mun sähköpostissa, niin mitä oli lähetetty, niin mä en ollenkaan ollut niinku yllättynyt, koska yhtäkkiä sekin kuva rupesi mulle niinku elämään uusi elämä tässä yhteydessä. Mä en koskaan ollut ajatellut sen tämmöisenä, mitä mä sanois, mallina johonkin tommoseen niin kankaan tai semmoiseen, mutta sitten mä näin yhtäkkiä, että se sopii erittäin hyvin. Sitten siinä on toinen maisemakuva, mitä mä muistan, niin se on saaristosta, meidän omasta saaristosta, missä asun. Tämmöinen, siinä on tota noin, kallioita, sitten siinä on muistaakseni yksi tämmöinen vanha mänty, pieni mänty, joka kumartuu näin yli niitä kallioja. Ja se on myös yksi kuva, joka on koko ajan ollut mun mielessä, mutta mulla ei ole mustavalkoisia maisemakuvia ollenkaan näyttelyssä. Se olisi ehkä sopinut siihen hyvin. Mä oon kuvannut luontoa aika paljon. Myös ei vaan tuolla isolla puukameralla, kuin ihan vaan tavallisella kameralla. Ja varsinkin just tämmöisestä näistä saarista, kun on siellä meidän ulkopuolella, missä me asutaan. Ja osat niistä kuvista menee sisään toisissa, että siinä ei ole kuva ja kuva, kun kollaasi juoksee sillä tavalla. Sitä mä en ole nähnyt mun kuvista aikaisemmin. Mutta mä ymmärrän, että kankaassa on pakko olla vähän sitä niin, että se toistuu koko ajan näin ja ehkä pikkasen päällekkäin, joo. Ja sehän voi olla aika, mulle aika yllätys sitten, kun mä näen sen oikein kankaana, minkä näköistä se on. Nyt mä oon nähnyt sen vaan kuvissa ja noin stilisoitu, että näin se tulee olemaan. Ja sittenhän totta kai joksi, mutta aina on utelias, kun mun kuvia käytetään, että miten se painotuotteena, jos nyt tää voi kutsua paino kankaalla, miten se tulee esille siellä. Että näkyykö hyvin tai onko se vaan semmoinen, tarkoitan, siinähän häipyy aika paljon sävyä ja muu, mä ymmärrän. Mutta hämmästyttävän paljon kyllä niistä kuvista kumminkin, ne kuvat, kun mä näin, mitä oli saatu esille, niin ne kuvathan oli aika hyvänlaatuisia. Mutta saapas nähdä sitten, mä oon tosiaan utelias, että ja sitten toinen juttu hän on kans, mitä voi olla utelias sen, että miten ihmiset reagoi näihin.